Tossa näet sen nytten, kun mitä tapahtuu. Eli kun se on jännitys, se on toinen puu päällä. Mutta tolla se räjähtää ja täältä näet, niin se ripesi tänne. Huomaat, niin en päässyt kun ton verran, laipan verran upottaa kun se lähti. Sen on toisen puun paino päällä ja se on ihan jännityksellinen. Niin noin paljon täytyy oikein ottaa sitä palanen puijasta. Mutta ne on nyt maassa ne puut. Sitten noin. Ehkä en jatkossa tee tällä, että en nyt ole kokeilu. Toi testattu. En tee jatkossa, kyllä mä sitten jatkossa vetelen ne vaikka vaijirella pois välistä. Ne oli niin mukavan pienet, niin ne oli hyvä kokeilla. Vähän isompi, siellä oli silloin viime vuonna, ne oli vähän isompia, mutta siellä oli sama tilanne. Eli sitten kun ei uskaltanut lyödä, mietin sitä, että jos mä lyön kirveen siihen alempaan puuhun, mikä siellä oli se, tai se oli isompi kuin tuo, mikä tuossa päällä on. Jos mä lyön kirveen siihen kylkeen, niin se varmaan räjähtää tällä. Niin sitten oli pakko vedellä vaijereilla pois, mutta kun ei saa traktoria sitten, täytyy käsin tehdä kaikki. Siihen meni aika. Mut juu, tää konkelo laukes.